Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jonny Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Täällä on eri lähti vierailemassa nimeltään Paprika Pannu. Morjesta. Tänään meillä on tarina teille, eli tää video aiheena on tarina tuokio Paprika Pannun kanssa. Kerrotaan, mistä me tunnetaan. No, sinä voi kertoa. No, kerrotaanko me osaa niin kuin sinä ja minä vai? Niin kuin? No, minä aloitan. No, silloin kun minä olin vielä koululainen, opiskelin amiksesta ja sitten kun amis loppus ja sitten oli kämppää vailla ja minä halusin muuttaa keskustaan lähelle. Tai en tiedä, onko tämä lähellä, mutta sitten kun mä muutin, niin me ei vielä aluksi tunnettukaan. Ei edes silloin, kun mä tulin tutustumaan. Mutta sä voi jatkaa. No, se oli semmonen, että mä olin täällä nyt ensimmäisenä asumassa täällä solukämpässä. Ja sitten sen jälkeen tuli Hande tänne asumaan. Ja paitsi Hande tuli mua ennen. Niin, se tuli sua ennen. Siis mun jälkeen niin tuli Hande. Sitten sä muutit tänne ja niin aluksi sä olit tässä näin, mutta sitten sä olit vallan niin kuin menossa joka paikka, että sä et silleen halunnut pysähtyä minnekään ja jäädä juttelemaan. Ja sitten jossain vaiheessa mä otin itselleni niskasta kiinni ja rupesin tutustumaan ja menin hänen huoneeseen ja tutustuin. Niin sitten selvisikin, että mä sälli tekeekin tupevideoita, koska en ollut koskaan edes nähnytkään kyseisiä sällin tupevideoita. Ja tein silloin sitten jo heti ensimmäisenä selväksi, että mä en sitten halua näkyä videoilla, paitsi ellei mulla ole tämän maski naamassa. Ja mites sit vielä? 2017 saakka tunnettu, että 6 vuotta. Niin, solukavereina ja pelattu ja mitä kaikkea siinä sitten on tehty. Kävelylenkkiä ja helmeiltyjä. Niin ja no siitä jo. On siitä aika paljon aikaa. Ja sit senkin mä muistan, kun sä jotain olit ensimmäisen kerran, kun sä muutit sinne, niin siis olit menossa kaverille ja sit näytit sun fanipaita, että onko tuttu tupettamassa, sitä en tiedä. Ja menin jo heti ensimmäisenä niin tutkimaan, mikä tupettaja oli. Ja tupettaja oli Ed Speaks. Tykästyisin sen jälkeen siihen ja sit vasta kun me ollaan kunnolla tutustuttu. Ja et niin, sitten ei viittinyt sit, heti kertoa. En mä sitä sit heti muistanut kertoa, mutta sit kerroin sit jälkijunassa, että sitä kautta löysin kyseisen tupettajan. Kannatti tutustua meikäläisiin. Joo, kannatti. Mitäs vielä, mistä me tunnetaan toisemme? No, kai se sitten siinä oli. Ja sitten tultiin samaan työpaikkaan. Ja niin, paitsi mä en aloittanut siellä samalla osastolla ensin. Mä olin ensin tuolla. No ei siitä olisi. Mutta siitä ei nyt tarvitse sen enempää kertoa. Siinä on meidän tarina, että missä nyt tunnetaan. Että tunnetaan jo 6 vuotta. Niin, ja sit se, kesäkuussa. Että jos en mä olisi varmaan koskaan tänne muuttanut, niin tänne soluasuntoon, niin en mä olisi varmaan jonttunut edes törmännytkään. Jos mä en olisi tänne muuttanut, niin se olisi varmaan siltikin törmännyt töissä. Niin olisi, mutta oltaisiko me tekemisissä? Ei välttämättä. Ei kai. Niin, jos me ei tunneta toisiamme, niin ei me välttämättä oltaisi tekemisissä. Niin. Niin. Joo. 2017 saakka. Joo, siitä on pitkä aika. En mä tiedä mikä toi oli, mutta 6 vuotta. Tääkin kanava on, tulee 6 vuotta. Jep. Aluksi, kun mä loin tämän kanavan, niin Paprika ei edes halunnut ollenkaan näkyä, ei edes mastikaan. Joo, en mä ensin halunnut ollenkaan näkyä ollenkaan, mutta sitten jossain vaiheessa niin
mä en jaksanut sitä, kun sä aina tuhahteet, että älä tuu kameraa, älä tuu kameraa, älä tuu kameraa. Mä en nyt jaksa aloittaa aina alusta ja mä täytyy keksiä joku toinen keino. Mä otin vanhemmiltani niin mun vanhan lapsuuden komodopipo ja toisen tänne ja tää on turvakeino päästä tästä kamerasta eroon. Et olen sitten jollain tavalla esillä, mutta ei mua silti tunnisteta. Niin. Eikä ole tullut e-mail kumma huutojakaan. Ei ole tullut huutojakaan. Ei sen kummi. Joo. Enkä tule näyttämäänkään naamaa, että turha odottaa. Se olis varmaan monta kerran selittänyt tämä tarina jo. Niin mutta... varmaan olenkin jo. Joo. Ja mitä mä tosta tiedän, hän on kova poika maalama ikoneita ja tauluja ja kova poika kuunnella mun musiikkiin ja... Juu, musiikkia, kun mä laulankin aika paljon. Hän opetti minua kuuntelemaan turmia käteleitä, e-mielistöitä ja tota voi syyttää. Niin, en mä tiedä, onko mä nyt silleen syyllinen, jos sä kielä tykkäät siitä, niin ei se sille ja... Eihän se ole huono asia, jos sä tykästyt jonkin uuteen. Niin. Ja hän näyttää just e-virstöjä tällä hetkellä. No en mä nyt halua olla mikään e-virstöjä. Vaikka mä sitä kuuntelenkin, niin en mä nyt sillä halua olla mikään räppäri. Kun en mä ole räppäri. Mä oon taidemaalari. Ai niin, sitten me ollaan vielä samassa bändissäkin. Joo, bändikerhossa samaa toimintaa. Sielläkin vielä, paitsi mä joutuisin nyt mä vaihdoin nyt sitä osastoa sinne toiselle puolelle. Niin. Sekin vähän niin helpottaa sun oloa sitten. No ei sitä olisi tarvinnut. No ei, mutta se on nyt semmoinen pieni kevennys. Mutta se, että niin. Joo. Mutta eikö se ole ihan helpottavaa, jos tekee niin? No joo. Niin. Mutta ei sitä olisi tarvinnut. No ei sitä olisi, mutta se nyt tuli sieltä. Koska mä en nyt osaa muutenkaan videoita tehdä. Ja sitten! Sitten mä olen opettanut biisejä, mitä hän on opettanut mulle, niin mä olen opettanut häntä kuuntelemaan. Juu, olet se jotain saanut Kehää ja Ivania tykkäämään. Ja Teata. Niin, ja Teata musiikista on tykkäämään. Ja taisi olla Arttu Lindemanikin, mistä sä oot tykkäämään. Aluksi mä olin sitäkin vastaan, et ei mitään kuraa. Ehkä kannattaa tutustua ennen kuin mitään leimaa heittää mihinkään suuntaan. Robinista et oo saanut tykkäämään. Vielä. Etkä saa tykkäämään. Kyllä sä muuten yhdestä biisistä tykkäät. No... Padoista just. Menettelee. En mä nyt vielä ole mikään niinku pani ole. Mitäs? En voi sanoa, että olen mikään fani kyllä. Mä muistan sen alkuvuosina, kun muutin tänne ja tutustuttiin ja oltiin niin kavereita, niin mä muistan sen, että mä halusin aina sun mun huoneeseen. Niin jo. Aina joka päivä. Aina joka päivä. Tuukko mun huoneeseen. No se edelleenkin jatkuu. Tuukko mun huoneeseen. Niin jatkuu. Se on edelleenkin se. Mä mietin vaan, että kun sä muutat, niin mitäs sitten, kun sä et pääsekään enää saa tuukko mun huoneeseen. Mä soitan sun. Sä soitat mulla, niin. Tuukko tänne. Niin? Tuukko niin, tänne. Mitäs sitten, jos mä pääsen? Sitten sä, tuu tänne näin nyt. Siis mä tuun sen tänne. No. Se vähän riippuu, että jos mulla on harrastuksia, niin mä en joka päivä pääse sinne. Mm. Tarvitsisi muistaa, että mitkä on niitä harrastuspäiviä, että voi tulla. Mut joo, ehkä tää video taitaa olla nyt tässä 9 minuuttia höpöteltiä. Juu. Tää luultavasti tulee huomenna. Ja... Joo. Se on ehkä kello 13 naiset illemmalla. Se on moro. Moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.